Okei, mä kerran täältä. Tippu, tippu. Kato, kopeilla on, hei. Onko? Onko? Kaks pois! Sori! Joo, voi verse. Mä olin kato, kun mä seurasin sitä, kun se lähti tonne päin. Voi paska, no ei voi mitään. Sori about that. Lippunauhat on! Mikä palaus? Ai sori! Ai siellä on vihollinen, sori! Vittu, mä ammun pelkki omii tänään taas. Yks pois! Täältä tippu, Veksi! Täältä tippu! No et näköjään. Mä oon ampunut melkein yhtä paljon omia kuin vihollisia tässä jo. Tuu tänne päin sieltä, kato. Ei olla siellä. Lippu on meillä jo. Lippu on meillä jo. Ne saa respat sun taakses nyt. Täällä on tyhjä jo. Täällä on lippu on meijä. Ne saa... Ei ku vittu... No, sori. Joo. Ei mitään. Joo. Yks pois, Peksi, sieltä bunkkerilta! Yks pois sieltä bunkkerilta, nauha. Joo, hyvä. Jeesus. Oli läheltä taas, että mä taas niitannut sua. Sä oot tullut kolme teamkillä. Mä oon purut kaks omaa tässä jo. Helvetti, kun aurinko paistaa pahasti. Joo, aika hyvä. No, mistä se ampuu? Nauhoton! Joo, nauhoton! Älkää ampukaa!
Yks pois. Noin huutelee tuolla keskellä. Siinä on vitosella ainakin yksi. Alhaalla asemalla yksi. Varo, ei, et sä osunut muuhun. Tai ainakaan mä en huomannut sitä. Mä luulen, että se on ehkä vaseeseen. Okei, okay. Selvä. Selvä. Works for me.